Pisuttele. Hei, rampille, minä... rampille nyt, hei, oranssikin. No, sinä oot ihan semmonen niinku... Minä olen diktaattori, minä tiiän. Sinä oot poika, joka rakastaa poikaa. Ah, mikä se semmonen? Minä olen kuullutkaan tämmöisestä termistä. Niin. Eikö mene oikein? Ei tainnut mennä. Haluutsä yrittää uudestaan? A on tyhjä. Okay, niin on B-kin. Varmaan kun me ollaan B-llä. Mistä minua ammutaan? Yks ah, rampilla on täällä. Rampilla yksi on. Yks afki spawnil. Ah, onks se viimeinen afki? Me on burstilla ventissä. Oliks se viimeinen se afki? Mikä kattomus? Ei, mä tapoin sen jo. Me lähden entissä. Ah, löytyy. Ai, no missä ei oo kyllä afki. Missä se oli? Pelli eessä. Siellä spawnin suunnalla. Se yritti olla ovella se vihollinen. Anssi vetää tänään kyllä pistolilla päitä. Mut ketä minä olen? Mä en oo sun mikään muuta ongelmaa siinä. No okei, okay, joo, no siinä. Noni alas, tuu alas. Onks se smokki vielä? Ei. Mä annan sinut tavat, hankin se 300. Se olisi ihan niinku. No miksei 1800? Mä oon jukeita. Oi! 105. Onks se Windowsissa joku jätkä? Joo. Aha. Hetkinen. Miekö en oikeesta? Mä en tiedä mistä tuo toinen meni. Aa, se on siinä. Tuo santeekin vaan ylimistään haalle satana. Mene! Tule. Toki tulee hakemaan sut täältä. Mitä? Mikä tuo briefari oli? Se näkii sinun kyläen siitä. Ei se muuten nähnyt. Ei nähnyt. Ei muuten nähnyt, kun mä olin vielä nurkan takana. Niin oikeesti tärkeä kysymys. Mitä tekisit, jos heräsit ensi aamuna tyttönä? No ei tuo nyt ole, siis tuo on ihan helppo. Helvetin helppo vastaus. Kyllähän tuo nyt tietää. No kukaan nyt sitä ei tiedä. Niin. Menisin tyttöjen veissä. Mis uimahalliin? Mä olin uimahalliin sitten muuttui feministiksi. Ja. No siis... Toinen vaihtoehto tosta jotenkin sitten tota niin kuin, että... Sitten niin kuin kokeilisit rintaliivejä, mitäs muuta kaikkea hauskaa. Hyvällä onnella sulla on meidän kanssa. Koska minun väsyyttää. Mä jatkasin nukkumista. Ai perkele, siellä on krakel. Todistasin joku myytin sitten. Mikä yrittäisi käydä paskalla. Vittu. Siis jätkä kysyi ensin, että onko mulla tyttöystävästä, kun mä sanoin, että ei ole. Niin ootko homo, kun ei ole tyttöystävä? Ai niin. Sillähän se toi. Meni perkele, Jusu. No mitä? No minkä nyt? Pujat! Jusu, perkele sun. Me ei kerätty sun takia tarpeeksi nopeet sinne aalle. Niin onko se oven, niin joku tuikkaa sen kiinni. No vittu sieltä seisomaan siihen oven taakse hetken aikaa, että vittu, no, mitä tälle ovelle tehdään? Minä en sitten ruvennut päättänyt aukasta sitä. No niin, minä huomasin. Ei käy samalla lailla. No minä olin sun vittu persässä kiinni sillä hetkellä, sille, vittu, menee nyt perkele. Nyt laitetaan, että se on armeijassa sitten vaan veljeet, että tuo homous. Mikä oli? Ai, se on armeijassa ai. Sitten vaan veljeyttä tuo homous. Ei. Sehän männä sille, että eka kerta oli vahinko, toinen oli testausta, kolmas oli, en muista mikä, kolmas on kennissä ja 10:00. Ja viittain mitä ainakaan, mitä ne 7 siinä välillä on? Viittain lasketa. No nyt on vaan vahinkoja. Niin. Meni vähän sekaisin. Eikö se niin ole, että jokainen on vähän homma? Ei, me saatiin 4 rundia. Me voitetaan tää vielä. Voitetaan. Kyllä me voidaan tää voittaa, niin. Mutta niinku, minä en osaa pelata tässä mapissa. Tai siis, okei, en tiiä, kun vihollista on ihan hullu tässä mapissa aina. Kun katsot kelloa, on sen verran. Just katon sitä samma, kun tämä video on. Please fucking die. Miks on hutissa? Hutissa hais. No, on miten nää onko Dessu nerfattu? Tällä ei osu enää mihin. Mä katon tähän meini. Kyllä se on sulla on joku jäbä. Kyllä se on sinne asu sillä Dessulla aika hyvin. Kiitti. Meni sikrettiin kaikki. Sikaa kitti sata. Nyt meni, joo, kaikki sikrettiin. Joo.
Ne pannee B:llä. Nice. Ah, niin on. Kemiä sanoin. Joo, missä viimeinen? King B:llä. Onks meillä kukaan A:lla? Tulee kyllä. Hei! Mä ei oo ketään A:lla. Mii on. Aventi! Onneksi oli vittu rappusissa, ei osunut minua. Tuliko se ventti? Tuli. Joo. Miten se tästä pääs menee? Heti, ja se just hyppäs äsken siihen venttiin. Vittu kun ei ole. Jo donoreita kaikki on. Eikö sun itelläkin kuusta? No niin, totta. Ja mieltä heitä pleti sullekin. Joo, mulla on kuusta, niin, mutta sama. Pleti. Se on noin paljon, niin sama vähän. Niin on. Vähän donoa. Ja sanoit siellä jokin vikkaillekin tuolla tavalla silleen. Tiedät, että sun on noin paljon rahaa, niin donateet vähän. No tuolla, siellä mennään pillu. Ulkona on aika monta, siellä on aviki siis jossain sinne siellä. Sinne. What the fuck? Noin. Siellä on edellä se avi jossain. Santari kärry. Ois vaan meillakin tuommonen jumalallinen asu. Vittu ne menee nyt aalle. Jep. Tuu rampin. Mennään sitten yhdessä. Mennäänkö me mistä? Pitäisikö kiertää ulkoa? Vois. Kyllä kuulee teidän kopsatukset. No no fucking shit. Pistän. Kuulee ihan hiesä teijät. Ihan hiesä. Tuolla on niiden plania. En ei hallu. Mikä bommi on glitchissä? Varaukka sitä avvi. Sinne plania nyt. Mä oukkas jottai. Nice. Onneks ampu ohi. Saitilla vika. Mun oli vittu kun... Avi, sekin. Avi saite. Kumpi puoli? Vasen avi. Ei sillä oo enää mitään merkitystä kumpi puoli. Vai jallitat sä jotenkin ihmeellisesti? Jyrsytät sen. Nice. Hyvä. Hyvin jyrsytetty. Vittu, mä haluan pitää tänne äsken kyllä nyt. Otas sieltä avi. Mie osuun täällä äskellä, mie nyt pidän tämän. Mie on hullu. Heitänkö me pletti sulle? Tulee enemmän pisteitä kuin vihuja kuolella. Me kuole joka raha. Niin kuolet. No siis on tää vähän tappeja sen. Rouni Pouni ottaa mut tarkuuskin väärillä sieltä jos. Saatte onni sinua kaks kumpia elossa. Niin. Kyllä on siisti kun ei oo yhtään MVP:tä. Jusu unohit kitit. No me ennen ostanut kittejä koko tällä puolella. No menkää nyt vittu sinne aalle. Mä miettikö tänne. Mä kuulin päässä kun jäi jummi. Hutissa yks. Toinen hutti. No vai. Pihaa taas. Putti aaa. Paki flashbangit ihan oikeesti. Onko pommin? Pommi on paljon, kai. Saattaa olla muuten mennyt pelkeen yhtään tii. Tuo on al. Aa, saitti ainakin on se. Avi lampis. Näkyy pommi al. Kautta altis, katso ihan. No voi helvetti. Käy huono tuuri näitten jätkien. Ei vittu, nyt me kuolin lopulta, perkele. Mit? Slommissa on vielä ainakin yksi. Nyt on näissä pelissä tossa. Yksi ramp. Paska. Kuori rampilta toi vitun Roniponi. Loppussa on varmasti vielä yksi. Tai sit meni rampille. Siilo. Tai sit siilon takana. Siilee siinä. Noin. Et se on niinku. Siinä on pentin edessä. Nice. Hyvä. Uhäks. Se on päällä pommi. Defu. Hui, mennä siihen päällä yli. Kuuluu tuo bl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 
päästä. Hutissa yksi. Entäs se vähempää? Hyvä, kiitos. Ei! No hyvä. Kiitti. Pommi meni alas. Hutista ulkona. Saitti, saitti. Hutin tuon. Pommi eessä vika. Kutiessa vika. Niin on. Eihän on. Nyt on, no niin, minä lupasin tähän sen 40 fragia. Nyt on se 40 fragia. Voiko minä nyt lopettaa jo? Okei, nyt, nyt me voitetaan tämä. Joo, okei. Okay. Joku se avikan, me olen, no ei tietenkin. No on sillä avi, mutta ei ottanut siulta. Siis minäkin yhtä ihmettelin se vittu. Minäkin itse kyllä haukkuu sen. Kampi, kampi. Mä joon päälle. Tuvan pois. Mä alhaalla. Miten minä mun tuosta ohi? Miten minä mun tuosta ohi? Jääkää joku aalle. Rampilla yksi. No ihan nyt no ihan kuseessa. Viimeinenkin, eikö se viime, joo, viimeinenkin rampilla. No oi hyvä. Minä ei ollut lähellä joku alue. Me tarvitsee vielä ainakin yhden pisteen, koska me haluamme saada 100 pistettä täyteen. Me mainissa edelleen. Jos sinä oot lobi, minä oon rako. Mitä vittu? Hyvä kysymys. Missä viimeinen? Mä menin takana vika vissi. Okei. Okay. Älä mene astuma. Homo. Missä se oli?
Mut minulla on semmonen kulma, että tämä muuten läsähtää. Katokaa tätä kulmaa. Ammut jalkojen välistä. Todennäköisesti takana. Ampuu ohi. Joo se vaan... Mien mene haastamaan sitä, antakaa sen olla. Häkkiä, pääsikö se meini? Pääs se vissi. Se oli viimeksi vielä äsken Redin takana. Se on täällä minun haastajana. Okei. Okay. Tuli eikö ihan se ei kuulu. Vittu, ei niinku yhtään niinku epäily tuotu äsken, jep. Suoraan tiesi mitä. No ei me... Ei, otan nyt se vastaan sen jatkeen. Me ei oo aika tietoa tyypistä, missä oli. Mun pitää päästä nyt tähän hädessä, kun viipii kunnon. Toinen tulee vasemmalta. Vasemmalta. Kylki, kylki. Vasen tulee ensin. Ja siellä sen apikaa säätyy. Mehutis. En tiedä. Jaa, klinks. Se yrittää veitata sinne tuon toiseen. Sinun pitää juosta, mene läpi. Mitä? Ah, vittu. No, ei voi mitään. Jääkö! No. Oi vittu. Mitäs sinä saat, Miki? Hei, rikki perse. Niko. Jumalauta, oliko mulla kumpea? Mikä rankki? Gold Nova Master. Oh. Ei vittu. Mulla on sama kaikki, mut smurfeinen. Ei vittu. Ei kyllä nyt ihan niinku melkein voitettiin, mutta ei ihan. No niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutujen ääressä. Tässä videossa mä näytän teille vaihe vaiheelta, kuinka asentaa käyttöjärjestelmä. Ja sen näyttämiseen mä käytän Windows 10 64-bittistä versiota, joten eiköhän mennä suoraan asiaan heti intron jälkeen.